Saarikartano on sellainen paikka, missä on hyvä keskittyä, koska tosiaan ylimääräinen hälinä jotenkin kaikkoaa ja sitten voi jokainen päätyä siihen omaan työhönsä syvemmälle, mitä tuli tai miksi ylipäätään on tänne hakenut tai haluaa täällä tehdä. Ja mun mielestä tarjoaa hyvät puitteet siihen just sen hiljaisuuden ja ehkä siihen yksilölliset omat työverstaat ja paikat, missä jokainen voisi tuoda sitä omaa taiteellista työtään esille. Että mä olin täällä tanssisalissa sen pari kuukautta ja luukutin välillä musaa täysillä ja mitä potkin seiniä ja pyörin tuolla jotain päällä, niin ja kukaan ei valittanut mulle siinä. Ehkä ei sitä muista, että sulle maksetaan jostain taiteellisesta tekemisestä, mitä ikinä maksetaan. Se on yleensä aina jotenkin, varsinkin jos tekee jotain soolotyötä, niin harvemmin kenellekään, että sulle maksetaan siitä. Eli sun ei tarvitse huolehtia siitä taloudellisesta tekemisestä sen ajan, kun on täällä, niin sekin helpottaa just sitä keskittymistä. Ja se on tosi harvinaista. Ja mun mielestä se on ihan huikeeta.